vaihtoehtonne Helsingistä. Hei hei, minä olen Mirja Höntyspöntynen Nygren Valkvist Virtanen täällä eduskunnan kansliassa. Valtioneuvoston tiedotustilaisuus alkaa juuri kohta. Jostain syystä nyt tänään on tällainen suuri väittely, jossa vastakkain ovat valtioneuvoston joukkue ja riippumattomien joukkue. Ja tämä on täysin poikkeuksellista täällä Suomessa, koska olemme luulleet, että ei ole olemassa tällaista kahta joukkuetta. On vain asiantuntijat ja sitten on tällaiset HH-tyypit. Tervetuloa siis Vale TV:n lähetykseen, suoraan lähetykseen, jossa teille kertoo maamme tilasta, maamme eturivin sedät ja tätit, jotka tietävät hyvin paljon kaikesta. Täällä on paljon vilskettä täällä valtioneuvoston käytävillä. Äsken meni juuri ohitse kuuluisa virologi Hika Halminen, oikein komea mies. Hyvin söötti oli ja pieraisi kyllä mennessään ja vähän lemahti vanalle viinalle, mutta sallimme kai hänelle tuommoisen pienen, kun painet ovat varmasti kovat tuolla tieteen huippurappusilla. Noin, ja tilaisuus on pian alkavassa. Tuolla näkyy tulevan meidän pääministerimme Manna Marin. Siellä kuuluu vähän kiroilua. Kenelle hän mahtaa kiroilla? En tiedä. Pitäisikö meidän mennä lähemmäs? No ei mennä lähemmäs. Väitteet kyllä alkakoon. Suuren väittelytilaisuuden avaa pääministerimme Manna Marin. Tervetuloa! Jawohl, mein Führer! Ja. Tervetuloa kaikki tänne tiedotustilaisuuteen. Valtioneuvoston kanslia järjestää, koska Suomi on siirtynyt leviämisvaiheesta kiihtymisputoamisvaiheen kautta sivuluisuvaiheen kautta ympäripyöräisyys kuperkikkavauhdin lisäksi leviämistilanteeseen. Meillä on tänään paljon asiantuntijoita puhumassa asiasta. Pyydän, että toimittajat pitäkää turpanne kiinni. Nyt on kiire aikataulu. Ja sitten suuri suosikkini, oikea ihkujen ihku, virologi Hika Halminen. Ai. Terve kaikille. Olen virologi Hika Halminen ja tulin perustelemaan tieteen kannalta, miksi koko Suomi täytyy sulkea saman tien aivan kaikki kiinni. Kaikki paikat, koulut ja kaupat, joka paikka kiinni, housun sepalukset kiinni, ommelaan jopa persiäkin kiinni. Koko Suomi täytyy sulkea, nyt on niin pelottava tilanne. Kaikki kamala, kauhea. Niin. Näillä tieteellisellä perusteella suosittelen, että laitetaan Suomi kiinni. Seuraavaksi tulee Raumalta lääkäri Mikkel Kivijärvi. Joo, morjens vaan kaikille. Mä olen Kivivuoren Mikael Raumalta ja mä olen lääkäri ja tää on kyllä, mä olen koko ajan sanonut, että korona on ihan tällaista huijausta, meillä on Raumalta, niin ihan tiedettykö tää ja mä olen lukkofani ja niin kuin, ei mitään tässä näin, niin kuin, että mä olen kovasti miettinyt tällaista korruptioa, miksi tällaista ei voi ollakaan ja tällä näin, mutta että, ei se mitään, että me ollaan kumminkin loppujen lopuksi, me ollaan kaikki yhtä ja kyllä tää varmaan kaikki tästä menee. Morjens. Sitten tämän tilaisuuden sponsori World Population Forumilta tulee Kraus Einar Schwab, eli Analitappi Oy:n toimitusjohtaja myöskin. Ibin Kraus Einar Schwab from World Depopulation Forum. Ich sage alle Finlandere, you must
listen what Manna tells you. All Finland is kaputt. Sanna ist. Sie ist mein. Now. Thank you. All Finlanders. And Sanna, come and see toiletten. Seuraavana on kansanedustaja. Ainoa eduskunnassa, joka on sitä mieltä, että koronakriisi on huijaus. Hän kuuluu valtakuuluu kansalle ryhmään. Hän on Jano Pursiainen. Hyvä Suomen kansan. Lopetetaan jo tämmöinen koronapetturuus ja pelleily. Syylliset laitetaan vankilaan ja aletaan heti elämään normaalisti. Minä olen puhunut. Seuraavat ihmiset ovat suurimmat syylliset. Ja jotta saadaan väittely pysymään tasapuolisena, myös eduskunnan ulkopuolelta puolueedustaja Kristallipuolueesta Malviina, rakkauslintu Valonmetsä. Kaikille toivotan rakkautta. Rakkaus ratkaisee aivan kaiken. Ja nyt lähdetään koko Suomi ja maailman kaikkeus. Lähdetään meditoimaan, että tämä korona menee pois. Kaikki mukaan, la la la. Kaikki rakkauden lapset, valon kantajat, mukaan rakkauteen. Ja seuraavaksi tulee vuoroon rokotemurhatutkimuslaitoksen Charles Mansonen. Tervetuloa. Rokotetaan kaikki vauvat! Rokotetaan vauvat! Suosittelemme. Tiede suosittelee kaikkien vauvojen rokottamista. Kiitos. Väittelyvuorossa pelastetaan Suomen lapset -kampanjan anonyymien lääkärien ryhmä. Mitä huhuihin tulee, että me olisimme liian vanhoja, niin se ei pidä lainkaan paikkansa. Meidän keski-ikämme lääkäriryhmässä on kumminkin alle suomalaisten kuolin iän. Ja sitten haluan sanoa kaikille tuhmille Suomen päättäjille ja medioille, että hyi, hävetkää jotain vihapuheen määrää, kun teidän takiamme meidän lääkärit joutuvat esiintymään anonyymeinä. Nytkin he ovat naamioituna niin, että heitä ei tunnista lainkaan. Joten toivomme, että kiinnitetään huomiota meidän tieteellisiin huomioihin, muun muassa näistä mRNA-rokotteiden riskeistä ja turvallisuustekijöistä, jotka ovat aivan hirvittäviä, että oikein pelottaa lasten ja lasten puolesta. Noin, tulkaa mukaan kaikki meidän vetomuksemme, niin me voimme laulaa teille yhdessä kuorona. Pelastetaan Suomen lapset. Jee! Seuraavana suoraan Amerikasta, biljardööri Hell Gates. Ah!
I am billionaire. Hell Gates. From Hell Gates Foundation and solution to everything is vaccine. And if you don't take it, I'll buy World Health Organization and kill you all with vaccines. Oh, but that I already did. But solution is vaccine. Take it or die. And make me more richer, richer. Seuraava puhuja on suoraan Isosta Britanniasta. Tervetuloa from Great Britain, Mikko Jedonen. My name is Michael Jedon. I'm from Great Britain. I'm a former vice president of Pfizer Pharmaceuticals. And I want to warn you, humankind, everyone from this vaccines, governments lie to you, the othermost propaganda they could do, and I think the aim is depopulation. Sitten on vuorossa ministerimme Krista Kouru. Joo, terve vaan kaikille, on ministeri Krista Kouru. Ja nyt luovimme kaikkien ratkaisujen ylitse, koska olemme tulleet sellaisen tilanteen, että jossain osin, tältäin osin, emme voi miltään osia sanoa, että voimmeko sanoa joltain osin, siltä osin vastausta tähän kysymykseen. Mutta toivomme, että saitte kaikki irti paljon tästä valtioneuvoston tilaisuudesta, ja tajuat, että Suomi pitää laittaa täysin kiinni. Kiitoksia kaikille. Luovitaan, luovitaan, kaikki luovitaan. Oikein hienoa, että kaikki seurasitte tätä meidän Vale-TV:n suurta koronaväittelyä. Asiantuntijat kaikki antoivat varmaan parastaan ja mahdollisesti jatkoinkin seuraa. Mutta ennen kuin sanotaan hei hei kaikille kotiin, niin vielä sananen sponsoriltamme Klaus Arnold Schwabilta. Hei hei! Ipin Klaus Arnold Schwab. I'm the writer of COVID-19 and Great Reset book, and I want to kill 19% of you, you pathetic human race. I am the leader, and you are the lambs. Ha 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 ha! I shall swab you! Oh, I shall swab all of you! Ah!